Jälleen aika syödä parin viikon tauon jälkeen mässyä. Ja kyllä mulla on ollut pari viikon tauko mässyn syönnistä johtuen yksistä lääkkeistä. Mutta tällä kertaa syömme taas jotain, mikä periaatteessa on vastoin minun periaatteita. Syömme jotain, mitä mainostetaan. Mä muistan, että mä oon nähnyt tästä mainoksia ainakin leffateatterissa ja YouTubessa, mutta se vaikutti kiinnostavalta ja koska tämä on syväluotaavaa journalismia, niin sen takia voin hankkia sitä arvostelutarkoituksiin. Kloetta, tarkenna jompaan kumpaan. Ei niin väliä kumpaan meistä tarkenna, mutta tarkenna johonkin. Kloetta Sprinkle Black Raspberry Sparks. Ja vaikutti kiinnostavalta, koska minä pidän suklaasta ja minä pidän vadelmista ja minä pidän lakritsista. Tämä on maitosuklaata, 96%, vadelmaa, 2%, lakritsirakeita, 2%. Tehdään perinteinen tarkistus, sisältääkö tämä oikeasti mitään näistä. Ai, mutta ei. Täällä on tällainen tosi dramaattinen teksti. Luetaan se oikein dramaattiseen tapaan. Kloetta latasi tämän lempeän suklaan täyteen lakurakeita ja vadelmahippuja. Kun käytät hiukan mielikuvitustasi, Sprinkle on kuin marjatarhaan päätyvä rakettimatka. Koska marjatarhoissa kasvaa paljonkin lakurakeita. En tiedä. Katsotaan, mitä tämä oikeasti sisältää. Rohkenen jo nyt ennustaa, että tämä ei sisällä marjatarhaa. Tässä on vadelmaa 2%. Ja lakritsirakeita 2%. Jakamassa onko syljyä apokasti kuivattuja vadelmapaloja? Kyllä. Emulgointiainetta, aromia, muun muassa lakritsi, hyvä. Ammoniumkloridia. On salmiakkia, kosisirappia, suolaa, kasviöljyä, pintakäsittelyä, mehiläisvahaa, herranjestas, ja väriä. Maitosuklaa sisältää kaakaota vähintään 25%. Joten siinä on niitä aineksia, mitä se sanoo päällä. Mukavaa vaihtelua. Mutta miltä se maistuu? Mulla ei ole hajuaistia, mutta täältä tuli semmonen aika vahva hönkäys. Tuolta se näyttää. Rakeita yleensä nämä rakeet rikkoo mun kitalain, se ei oo kiva. Vadelma tulee yllättävänkin vahvasti läpi. Suklaa on aika... ei se ole ihan kalenterisuklaata, mutta se on kyllä kaukana patserista. Vähän mössömäistä suklaata. Lakritsia mä en erityisesti saa. Niin kuin nyt. Tulee vähän jälkeen. Joten mulla osuu. Lakritsirae. Kaikkein suurin pettymys tässä on se suklaa. Suomessa oikeasti ei kannata myydä epäpriimaa suklaata, koska... Siis, ja tämä on ihan kansainvälisten ystävien vahvistamaa, kun ne ovat maistaneet suomalaista suklaata, että suomalainen suklaa ihan oikeasti on poikkeuksellisen hyvälaatuista tuollaisessa niin kuin bulkkisuklaaksi. Vaikka suklaahifisti tietysti on silleen, että ei kun Fazerin sininen, niin eihän se ole suklaata oikeasti. Mutta joo, itse asiassa ne rakeet ei repinyt mitään, ne oli niin pieniä. Vadelma, mä tykkäsin siitä, että se vadelma tuli noinkin terävästi läpi.
Mä olisin enemmän kaivannut lakritsia. Eikö se olisi ollut parempi, jos se olisi ollut selkeästi salmiakki? Sitten se olisi ehkä tullut enemmän esiin, mutta... Se on se suklaa, joka vähän niin kuin pettää koko konseptin, koska siitä on 96% suklaata, niin jos 96% ei ole niin priimaa, niin sitten vaikka varsinkin toi noi vadelmat on mainioita, niin mä annan tälle 2% hyväksyntä. Sitten mä annan lakritsista 1% hyväksyntä. No ei, jos mä sanon, että mä annan tälle 3% hyväksyntää 100, niin se kuulostaa, että olisi ihan hirveet paskaa. Ei se oo. Mutta, no, ehkä te ymmärsitte. Ehkä te ette ymmärtänyt. Ehkä minä en ymmärtänyt. En minä tiedä, joten selkeästikään mä en ymmärtänyt. Joten siellä sellainen oli tällä kertaa. Seuraavalla kerralla syödään jotain muuta.